ei koska on tehty kivestä voista. Kirsi poista ja poista, lenton mahdollisuus poistan. Kuului iso jaossa, ja sen jälkeen on ollut jeppitukat paossa, koska KCMD-mafia on ollut talossa. Kivisessä, eikä missä tahansa moodissa, vaan kivessä. Ja silloin tällöin joku on saanut keskimmäisestä kivestä. Kolme kivestä, missä luuri siellä tapahtuma. Ja harvemmin tapahtumaan on kysytty lupa. Tämä johtuu A. Ei välitä paskaakaan, vaan tekee mitä haluaa. B. Peltoilusta ei makseta paljoakaan. Ja nekin vie kuitenkin. Pikku herkko kohta tulee yhä hankalammaksi tehdä UG-shittiä, sanoi Kokkamaa. Minä voi hyygeli yhdistelmä suussa. Tilanne oli kuin Chuck Norris kuussa. Jäykisti nenä selällään Kaisan livokat suussa. Se oli silloin kun KCMD-mafia kävi kuussa. Ja se oli muistaakseni viime helmikuussa. Uutisvimennossa maailman missäs muussa. Kotka sekoittui hämmentävästi Jelena Välveen. Sanoi se kovan maastopittosession jälkeen. Suoraan koti arestista pienet. Herkko peruskoulun jättää väliin, koska se oli liian helppo väli. Tunne kävin ja opi rapi. Peli automaattien läheisyyden kummi femman säki. Et sais ostettua jojon limaa tai saamaa kossin. Naapurin nätille tytölle lähettää herkko rakkaus sähköpostin. Lurjus kun on, anta tön kirjoittaa siihen runon. Lainaus runosta oli lainaus kappaleesta asia suron. Huonoa harkinta kykyä herkko. Kuva vuori, esillä vaan nurja puoli. Kulja puoli, kymä puoli, kulma kuudistissa. Silti kuullaan nukku gangsta nuori. Sen tietää koko sun äiti muori. Kuunii kun kuningas tuokaa tälle kultatuoli. 2013 kultavuosi. Yhtä jouki kun rappi suomi Memphis vuoti. Aijaa nyt lähti kulta kohti surma luoti. Kun Memphis vuoti, nurjus luoti. KCMD-mafia ei mahu mikään muotti. Internetin täyteen makkuukoti. Nää ukoti, totuuden teon ukoti. Muiden toimet saada vastaavaa aika tuhosi. Kulti mörkoti, mafia päättää tietty kun luotti. Silloin tuotti, kengsä pysti ja kolme nuotti. Tuo siihen sangat pudotti, lurjus eikä ei huskotti. Tää menee ulos kun tääneen lento kun päivälle kurotti. Lurjus on kurimmat kurjoiden kurimmat laulujen luristut sormien kuritus. Kuuluu vapaa ja vietto tapa, tekeminen tapaa ja jos tieto tapaa. Mielenkiinnon käyttäytyy ja silloin kun niin käyttäytyy. Vaan lurjustella ja raku kun varis, suutis on lurjustella polaris. Se on elämää lurjuksena, tuutti mörkö arvostelee paska murjuksena. Koska ksena on anti lurjus, ne tuutis nielee tapaksena. Lurjus tiisa juu, man. In a real way.